niin, morjesta. Taas tehdään nyt tätä sidequestia eteenpäin. Nyt ollaan täällä. Kelasin vähän, tai tein uuden nauhoituksen tästä. Hei, tää on se huone, mitä mä kelasin. Otetaan. En tule ne pikkukaverit sieltä. Okei, mielenkiintoista. Tää pitäis saada jotenkin tää myrkky pois täältä. Tää on niinku ihan uusi alue, mielenkiintoinen. They keep poisons here that would never be allowed near medical, and now you're invulnerable to all of them. Cellular regeneration. Will I kill you? If you try, Mr. Harris, I have options. The containment module, for example. Remember your last brain surgery? Stasis with consciousness? Quite useful. If only I hadn't wasted so much osmium on my last module design. It hurt. And how do you feel now? Dead. Awake. Whole. Then perhaps it's time for your first real hunt. Okei. Okay. Mielenkiintoinen itse. Ottaa sitä vielä. Se oli ilmeisesti se mercenari saa. Se on tyyppi. Mikä vitu? Mitä tää? Mitähän nää kestää? Miten sä olet niin kestävä? No niin, saatiin joku tällainen. Prototype Stasis Module. Pitääkö tää sit sinne benchiin viedä tai jotain? En mä tiedä mitä se tekee, se ei ois täällä... Eiku hetkinen, se on varmaan kiinni itämeessä. Täällä on tää Mostar Override. Enkö tiedä mikä se juttu on, mikä me kerättiin just. Tää saatiin sieltä tuolta. Saatiinko me mitään jatkotehtävää sitten tosta? Ei. Nyt on kaikki side mission tehty. Siis mikä toi juttu on? Se ei tullut inventorista, se ei kertonut mitä se on. Tai ehkä se on sieltä, että menee bentsille, niin siellä on jotain. Mä olin innoissani, että se olisi joku tosi hyvä upgrade. Että se tässä olisi vaikka joku New Game Plus tai joku, niin sit vois käyttääkin näitä. Mitä nyt vaivalla etsii nyt tästä lopussa. Okei, Nodekin vielä. Tää oli kyllä ihan hyvä mesta, juu. Jouduttiin vähän ravaamaan. No joo, saatiin nyt kaikki nää... Kaikki nää sidequestit tehtyä. Eikä sinne mitään. Mennään sitten vaan sinne enää sitten tekemään se. Voidaan mennä pois täältä Ishimurasta. Se loppuu sieltä pelistä ilmeisesti. Ei mitään. Nähdään siellä sitten. Morjes!